Arvoisa ministeri, arvoisat kaupunkilaisten edustajat, hyvät virkamiehet, hyvät ystävät. 90 vuotta Varkauden kehittämistä ansaitsee hetken pysähtyä katsoen, mistä on tultu ja erityisesti missä ollaan ja mihin tarvitaan. Kyndymiehiä tarvitaan, ei herrasmiehiä. Näin Leppäviran pitäjän kokouksessa hylättiin Varkauden Ruukin patruuna-anomus kansakoulun perustamisesta. Tämä kuvaa, miten Varkaus oli ympäristöstä poikkeava teollinen yhdyskunta. Varkaus on syntynyt ja sen juuret ja tulevaisuus ovat puunjalostukseen, energia-, automaatio-, metalli- ja konepajateknologiaan liittyvissä vahvuuksissa. Teollinen ja samalla yhdyskunnan kehitys käynnistyi 1815, kun senaatti antoi vapaaherra Gustav Redelle oikeuden perustaa Puruslahden rannalle nykyisen Varkauden ydinkeskustaan Masuunin kankiralta Vasaran ja Ahjon. Paul Vaalin mielestä konepaja oli Varkauden tulevaisuuden sampo. Sen rinnalle nousi kukoistava laivanrakennusteollisuus, joka säilyi aina 1900-luvun puolivälin saakka. Vuonna 1909 Varkauteen tullut Walter Ahlström näki ne vahvuudet, joita Varkauden koskien vetovoima, lähiseutujen metsät ja vesiteiden tarjoamat kuljetusmahdollisuudet antoivat paperiteollisuuden luomiselle suurteollisuusmittakaavaan. 1913 tullut rautatieyhteys käynnisti nopean kasvun monipuoliselle teollisuudelle. Leppäviran ja Jorosten alueella olevan kaupunkimaisen alueen kehittäminen oli vaikeaa. Walter Ahlströmin johdolla luodussa asemakaavassa on nykyisen kaupungin pohja. Varkauden itsenäistyminen oli noussut teollisen ja yhdyskunnan kehityksen tarpeesta jo aiemminkin esille. Kun hanke oli vireillä 1897, Leppäviran kuntakokous suhtautui kielteisesti, todeten, etteivät varkautelaiset, jotka miltei kaikki olivat tehtaan, siis toisen palveluksessa, voineet muodostaa vapaata ja itsenäistä kuntaa. Teollisuus katsottiin epävarmaksi elinkeinoksi. 1856 saatiin jopa perustamispäätös Koskenniemen kaupungille Taipaleen vanhan kanavan varrelle. Ratkaiseva itsenäisyystaistelu käynnistyi kuitenkin 1923 tehtaan aloitteella. Varkauden lehden päätoimittaja A.E. Salmelainen kirjoitti siitä, miten läänin raja rikkoi pahasti Varkauden alueen. Tehtaan ottavat julkiset tehtävät muodostuivat entistä raskaammiksi ja suurin osa kunnallisverosta meni Varkauden kannalta toisarvoisiin kohteisiin. Lopullista ratkaisua kauppala-asiassa saatiin odottaa kesäkuun 27. päivään 1928, jolloin saapui sähkösanoma Varkauden kauppala perustettu Malinen. Vähän aiemmin presidentti oli valtioneuvoston istunnossa vahvistanut asiaa koskevan asetuksen. Varkaudessa on teollisuuden paljolti Ahlströmin kansainvälisten jälkeläisten kautta tapahtunut vahvaa kehitystä. Tarvitsemme toista koko Keski-Savon kuntarakenteen voimat kokoavaa ja kansallisesti avainteollisuuden tarpeet turvaavaa aloitetta. Jo 50-luvun lopulla muun muassa kaupunginjohtaja Eino E. Salmi puhui yhtenäisen Keski-Savon puolesta ja toiminnallisesti ajanmukaisen maakunta- ja väliportaan rajojen luomisesta. Odottamallamme vaalipiirijaolla valitettavasti pirstottiin kuitenkin edelleen Keski-Savoa. Aluettamme koskevia ratkaisuja tehdään kahdessa elyssä ja rakennetukia kahdessa maakuntaliitossa. Tarvitaan voimavarat Savoa kokoavaa työhön ja yhteisen Savon soten luomiseen. Keski-Savon päättäjät ovat sitoutuneet kohtalonyhteyden merkeissä tehostamaan edunvalvontatyötään, ja myös nähdään, miten Varkauden taloudelliset panostukset ja myös riskit ovat olleet taakan kantoa koko seutukunnan menestyksen puolesta. Panostukset Varkauden seudun liikennejärjestelmän kehittämiseen ovat välttämättömiä koko maan kilpailukyvylle. Vientiteollisuutemme syöttöyhteydet tunnustettiin kansallisesti ja EU:ssa julkisen tuen piiriin. Kyse on yritysten sijaintiratkaisuihin ja avaintyöntekijöiden asumiseen vaikuttavista tekijöistä. Vuosikymmenten työstä lentoyhteyksemme puolesta
terminaaleista ja kiitoradoista on Jorosten kunnan aloitteellisuuden ansiosta vielä alueen kuntien ja valtion tarpeiden pohjalta tehtävissä tulevaisuuden työtä. Viitostien ja Savon radan kapasiteetti ja nopeuden turvaavat investoinnit on Itä-Suomen kiireellisellä investointilistalla. Viitostien kehityskäytävä on myös palautettava Euroopan laajuisten liikenneverkkojen TEN-ydinverkkoon. Joensuu-Pieksämäen rataosuuden kunnostaminen ja liikenteen lisääminen on keskeinen yhteystavoite VT23 peruskorjauksen ohella. Eurooppalaisessa liikennejärjestelmän kehittämisessä painottuu vesitiejärjestelmä. Saimaan kanavan sulkujen pidentäminen ja Varkauteen ulottuva pinnannosto lisää tonnistokokoa ja matkailuun liittyviä mahdollisuuksia. Viime vuotuisessa valtioneuvoston aluekehityspalautteessamme korostettiin niitä mahdollisuuksia, jotka liittyvät koulutuksen järjestäjien väliseen yhteistyöhön, mukaan lukien lukiot, ammattikorkeakoulut ja yliopistot. Ammatillisella koulutuksella on suurin merkitys alueen elinkeinorakenteeseen. Energia-alan nuorisoasteen koulutuksen vetovoimaa on myös lisättävä monipuolistamalla Varkaudessa tarjottavia koulutusaloja. LUT ja Savonia koetaan alueilla yritystemme tärkeiksi kumppaniksi. LUT yliopistolla on tekniikan koulutuksessa Itä-Suomessa ja erityisesti Varkaudessa merkittävä asema. Se on tärkeä toimija myös FITEC-koulutuskokonaisuudessa, jossa Maakuntaliiton ja OKM:n kanssa selvitetään alueella tarvittava diplomi-insinöörikoulutuksen sisältöjä. Pidän entistä tärkeämpänä Varkauden seuraavalla vuosikymmenellä kaupungin yksittäisten ratkaisujen arviointia kansainvälisen teollisuuden vetovoiman ja kilpailukyvyn kehyksessä. Varkaus ja koko keskeinen Savo tarvitsee uutta Ahlströmin henkeä ja laajemman hallinnollisen toimintakyvyn varmistamista alueelle, jolla on kansallinen merkitys. Varkauden seutu turvasi 60-luvun alussa myös erikoissairaanhoidon aluesairaalan rakentamisella. Samoin alueen vetovoimaa varmistetaan nyt sote-kampuksella. Arvoisa ministeri, arvoisat kaupunginvaltuutetut, työssämme varkautelaisten hyvinvoinnin puolesta on tärkeää nähdä edelleen arjen vaikeuksien keskellä elävien ihmisten ja perheiden tukeminen. Varkaus pitää kokea entistä vahvemmin meidän omaksi yhdistykseksi, jossa kuunnellaan ja on mahdollista vaikuttaa elämäänsä koskeviin ratkaisuihin. Kunnallinen demokratia on kuntalaisten tahdon toteutumista päätöksenteossa. Kertooko äänestysprosenttini siitä, että menee mukavasti itsestään, vai kokeeko entistä useampi, etteivät he ole osallisia, eikä vaikuttamismahdollisuudet kunnallisiin päätöksiin ole riittävät? Tiedotustilaisuuksien lisäksi tarvitaan aitoa mahdollisuutta saada valmistelusta ajoissa tietoa ja vaikuttaa ennen päätöksentekoa. Julkisuutta päätösten taustoista on lisättävä. Vaikeneminen vaikeidenkaan asioiden osalta ei ole ratkaisu, koska luottamus kasvattaa myös yhteistä ymmärrystä ja voimaa kaupungin kehittämisessä. Hyvää 90 VK-kustusta.